Kannattavuus unohtuu niin helposti arjessa. Tällaisia keissejä kuulen. Tarvitaan lisää resursseja. Mutta ilman tulojen kasvua ei voi resursseja lisätä. On osattava fokusoida tekeminen niin, että resurssit riittää. Tarvitsemme uusia vehkeitä. Pitää valita, mihin yrityksen rajallinen raha sijoitetaan. Euron sijoitus tänään on tuotettava 3 euroa 3 vuoden kuluttua. Miksi pitää tehdä voittoa? Koska eihän kukaan omia rahoja anna toisen käyttöön, jos ei saa korvausta. Ilman osinkoa ja osakkeen arvon nousua omistaja vetää rahansa pois ja sitten ollaan ilman työtä. Miksi oltava nopea? Jokainen työtunti on kustannus. Jos ei tunnissa tuota enemmän kuin maksaa, ei ole kannattava. Henkilöstön kannattavuusajattelua voi hyvinkin edistää. Olisiko järkevä investointi?